Se on mun muotoilufilosofiani, koska se lähtee, kaikki lähtee niin kuin muodosta mulla. Et sitä sitten varjoidaan, mutta kuitenkin se muoto on se ensimmäinen asia. Tietysti se tulee käytännöllisyys ja kaikki tämä, mutta muoto. Vielä mä oon sen koulukunnan ihmisiä, että tehdään käsin, koska se on myöskin se käsin tekeminen on myöskin terapeuttista. Hyvin nuorena jo 50-luvulla mä olin kiinnostunut Suomen taideteollisuudesta ja seurasin niin kuin Milanon Triennalea, niin se jaettiin näitä kulta- ja hopeamitaleita, että se oli niin kuin urheilu, tavallaan niin kuin urheilukilpailu, että se lähti, siitä se juontaa mun haave olla taiteilija. No, mua on aina inspiroinut Nuuteren lasin muotoille, Kai Frank ja Oiva Toikka. Ja sitten keramiikassa tietysti Birel Kaipiainen ja Kylki Salmenhaara, ne oli niin kuin ne sellaiset voimahahmot. No, kyllähän tässä suunnittelussa on se, että jos puhutaan astiastosuunnittelusta, niin puhutaan 1,5 vuoden, 2 ajanjaksossa. Ja siihen mahtuu niin kuin kyllä aika monta ilon ja epätoivon hetkeä. Että joskus mä oon tehnyt aikoina, niin lasin puolella yrittänyt tehdä niin kuin, taikka tuotteen, johon mä uskoin vahvasti, että se tulee kaupallinen menestys. Ja se oli ihan täysin floppi. Ja se opetti, että ei kannata niin kuin tehdä laskelmoiden yhtään mitään, vaan sitä, miltä sillä hetkellä tuntuu. Mä oon aina ihaillut jo ihan nuorena Birel Kaipiaisen töitä ja hän on mun mielestä sellainen koristelee barokkimaisesti esineitänsä, johon hyvin harva taiteilija maailmassa pystyy edes samaan tasoon. No, mun suhde Birel Kaipiaisen oli se, että hyvin nuorena muotoilijana uskalsin kurkistaa overraosta ja tervehtiä häntä ja sitä kautta niin kun tutustua hänen tuotantonsa. No, se lähti oikeastaan siitä Birjerin lauseesta, että Sobän rakasti Orbokkeja ja minä rakastan Sobäniä. Ja avainsana oli sitten tietysti Orbokki. Ja Orbokithan oli Birjan Kaipiaisen lempikukkia. Niin se jotenkin niin kuin automaattisesti meni siihen, että jos mä teen koristeen, niin siinä täytyy olla sitten orvokkeja. Ja niin siitä sitten tuli tämä keto-orvokki. Tämä tehtävä on tietysti haastava, mutta mieluinen, koska tämä keto-orvokki on kuitenkin kunnianosoitus Birel Kaipiaiselle. Ja sillä tavalla se oli niin kuin haastava ja siitä kyllä mä siihen annoin. Niin sanotusti kaikkeni. No, mä uskon, että jokainen taiteilija on sen verran narsistinen, että se iloitsee, kun se näkee omia tuotteitaan kaupan hyllyllä tai ihmisten kotona.